Venä mitä? Venä... Mikä? Mikä tää? Pitäisikö mennä ylös? Vai mitä? Täällä on joku hemmetin työhuone. Kuka sä oot? What the f... No. Mä en voi heittää mitään. Mä en voi heittää mitään. Tai kun täppä on. Oh my god. Oh. Jee, kuka sä oot? Kuka hemmetti sä oot? Lepe? Miksi sä et puhu äijä? Lepe. Tuu pois sieltä. En mä pääse pois. Nyt sun pitäis päästä pois. Mikä tää homma on? Tällainen pikkunen. Ei, pitäis olla invis? Miksi sä oot ajan invisin täällä vaan tekemässä jotain sakeli imperiumia? Vai mitä hemmetti tää on? Mun paikka. Missä mä asun. Missä välissä tän teit, äijä? Aikoja sitten. Haluatko sä liittyä muhun? No silleen... Mulla on nyt vähän muita pläänejä sillä. Ei mulla on nyt silleen... Joo. Mä voin joskus liittyä sun. En just... Mitä ihmettä tää ei selittää. Mä mukaan liittyisin siihen. No anyways. Katsotaanpa Ender Chest. Onko siellä jotain, mitä mä tarvin? Mä en tiedä. What the fuck? Mitä? Mä kuolen sen. Ei mulla oo vettä. Joo, hei. Niin haluatko sä liittyä vai et? Mä ei voi ottaa... Haluatko sä nyt liittyä? Sillä tuppa tänne. Mä haluun liittyä. Oh my de... No niin, sano vaan. Okei. Mä liityn suhun. Yhdellä ehdolla. No. Onko sulla niinku joku armeija? Sillä... No on, mutta ne on kuollut, kun yksi sellainen tosi vaarallinen pelaaja nimeltä Viltsukka on tappanut ne. Vaarallinen pelaaja, ei. No jos mä liityn suhun... Niin haluatko sä lähdä mun right hand man? Kyllä me voidaan tehdä silleen. Mut... Saan mä pitää edes nämä mun omat armorit. Joo. Sulla on ainakin sama chestplate-armori kuin mulla, niin se on ihan hyvä. Mennäänkö tuonne ylös? Mennään. Joo, mä en oikeesti ikinä pääse sinne. Perlavasit läpi. Joo, mä oikeesti... Tää on niin... Miksi mä oon tehnyt tosta tällaista, joo? Mutta äijä... Joo, täällä on mun tietokone. Mä oon niinku melkein joka päivä painaa tässä töitä. Alright, okei, no niin mitä me nyt tehdään? Täysille onko sulla jotain ideoita? No, pitäis varmaan mennä räjäyttää se Viltsukan base, mutta ei oo mitään hajua missä se on. Mä saatan tietää pari äijää, ketkä vois tietää missä se Viltsukan base on. No, pitäisköhän meidän mennä etsiä se ja vähän niinku räjäyttää se? No silleen, jos sä haluut, niin kyllä me voidaan lähteä. Joo, me räjäytetään se. Alright, mennään. Joo. Puli. Sen pitäisi olla täällä päin. Mä tiedän, onko se tuolla päin? Joo, kyllä sen pitäisi olla täällä päin. Hei, jes tässä on. No ei näitä ole hirveästi kamaa. Posautetaan täppää. Joo.
Saa mä posauttaa, please. Anna se flint and steel. No. Mä laitan tän vielä. Joo, sori. No, nyt räjähtää. Sinne meni. Koko paikka räjähtää. Ja loppu tee. Ja mitä me nyt tehdään? No, me pitää etsiä se tyyppi, kenestä puhui. Okei. Okay. Mitä tässä on shipwrecki? Jos toi on unloadattu, niin me ollaan aika lucky. No en mä sun nähnyt, että tässä on shipwreck. Mennään mulla oxygen. Onko sulla, mennä näytäpä se, onko sulla sellainen mase? Sulla on vaan yksi niitä. Ei oo. Kuten näette, Lepetsutsilla on 2 masea, joka on aika paljon. Mullakin on niin paljon, mutta joo, mulla on vain 1 mase ja 1 on Agestissä. Niin tää kova, että Lepetsuts on saanut 2 masea, niin se on iso saavutus. Et me ollaan molemmat yhdessä aika voimakkaita. Se on mun chestis. Mulla on 2 itellä. Ja mullakin 2. Mennäänkö mulla aksen mäkään luuttaan tämmötä? Juu, meitsi ottaa tässä. Mä katsotaan sen chestin tällaista. Okay. Sekä tätä se chesti on. Täällähän pitäisi olla chesti niinku. Ihan by the way. Eikö näiden kuuluisi olla veden alla eikä maan päällä? Mä veikkaan, että joku bugi. No, mä oon kerran nähnyt sellaisen, joka on maan päällä ihan kokonaisena. Ei täällä kyllä näy chestiä. Onko se chestikor? Täällä. Joo, ei täällä nyt mitään ihmeellistä ole. Mä löysin toisen chestin. Tässä on mending box. Joo, nyt me ollaan valmiit. Mä laitan nää mending boxit kyllä chestiin. Mitä me nyt tehdään? No pitää koittaa löytää säijä. Mä en tiedä minne se on mennyt. Sen olisi pitänyt olla tuolla. Joo. Täällä mun linna. Täällä. Mennään sun linnalle hetkeksi. Ai itse miten smoothisti suoraan sitä reiästä. Okay. No. Joo. No, otetaan. Lähdetään kohta sitä ja... Pitäisikö mä sun mennä ton punaisen päälle? Mitä? No, mut se on vaan karpetti. No mitä? Mitä ääni? Okei. Mun pitää pottaa. Mene alas. Tää poppas nyt. Mulla on enää 1 toteemi, hemmetti. Pitää pottaa. Anna vois pottaa, äijä. Navet. Täällä ei ole elyt. Vaan lähti. Mä en edes nähnyt kuka se oli. Ai että, pitkästä aikaa. Hyvin regear, max-durat kaikista tälleen. Sipuli. Mitä lepää? Tuu alas. Saatko sä stunslämmää? Joo, tuu Mä katsoin äsken videoita, sellaisia stunslämmäsvideoita tuolla tietokoneella. Hold shieldi, äijä. Hold
Noin. Kiitos. Toi on Stun Slam. Se on silleen... Toi on helppo tehdä, mutta se on vähän vaikea, että se riippuu milloin sä teet sitä. Meno mitä? Uiss. Wait a minute. Tapas. Kuka tää äijä on? Tiedätkö kuka tää on? Mutta tää on Imperiumista. Okei, joku kuoli. Joku kuoli. Oh my days. Joku kuoli palliin. Kaveri. Oh! Masetit sä sitä vai masettiko se mua? Mä masetin vissiin sitä. Mä stunslämmään se. Stunslämmätty. Tapas se nyt oikeesti. Ai mä vai? No tapas sitä. Sun pitää tappaa se. Tää äijä vaikuttaa oudolle. Tää ei näytä siis tää ei mun mielestä vaikuta imperiumilaiselta. Missä siellä? Tää ei ole imperiumilainen. Masettiko se sua? Joo. Älä kuole. En kuole, mulla on toteamet vielä 2. Korjaa jo nyt armora. Ai sä masetit mua. Mä melkein tuplamassa. Oi saakeli. Varo. Mä asuin. Se voi silti tappaa meidät molemmat ja helposti. Okei, eikö voi meillä on 2 löydyssä. Siis ei tää tuu selviä. Mut jos tää imperiumilainen meidän pitää tappaa. Mutta me kyllä tiedetään ketä on melkein kaikki. No kyllä sen... Pysy hetken paikallaan ja please pysy paikallaan. Mä haluan muistuttaa. No voispa tää hetken niinku vaikka järjestellä inventoria tai ottaa potia näitä tai jotain sellaista. Varsin masettaa sua. Se on lovi. Se on ihan sairaan lovi. Hakkaan miekalla. No koitiin. Vaan 1 HP. Älä vaan kuole. Ja mä sitten jotain mobia. Au! Se poppasi. Tää on liian hyvä ollakseen imperiumissa. No samaa mieltä. Siis kun ei kovin moni imperiumilainen osaa Elymeissa. Popattu! Se on viltsukka. Minne se pärläs? Viltsukka! Webiin! Älä tee sille mitään. Me sinne päälle. Äijä mikki päälle nyt. Mitä? Heti. Mitkä noi imperium-armorit on? Omat meni rikki, älä. Mä en tiedä voin mä uskoa, että ne armorit meni rikki. Häh? Oot sä imperiumissa? Vasta rehellisesti. En. Okei, sit sen muuten... miten me tehdään tää Kalpe? No, mene tonne ylös ja me puhutaan hetki. Mene tonne torni ylös, sieltä pääsee sisälle. Niin mitä? Että mä teen susta johtajan. Ai Emerald. Häh? Ai Emerald Groupin johtaja. Niin, Emerald Gangin johtaja. Okei, mennään tässä sisälle. No niin, äijä, mene sinne päin. Joo, ota. Ensinnäkin sä liityt meihin, koska... Tai sä kuolet. Meillä on muut vaihtoehtoja, kun liittyy meihin. Joo. Mut meillä on 1 sääntö. Sä käytät samaa chestplatea kuin tää ja tässä. Ja jos mä näen sut jossain hyökkäämässä sivilisaation ilman invisiä, tai ylipäätään sut ilman invisiä täällä, niin sä oot kuollut. Ja Lepe saa olla ihan kotona, koska se on nyt vähän niinku right hand man. Niin se saa olla täällä kotona ilman invisiä, mutta se hyökkää sivilisaatioon, niin se on invisinä. Ja kaikki muutkin on invisinä, paitsi minä. Koska Emerald Group on sellainen, niinku, me tuhotaan... Eikö sunkin kannattaisi olla invis, ettei kukaan tiedä, että sä oot Emerald Groupin johtaja? Joo, mutta nyt me lähdetään meidän varastolle hakemaan sulle panssarit ja invispottuja. Mennään. Seurakkaa kaikki mua, mennään alhaalta. Punakkaa mä kättä. Okei, tulkaa. Kaikki seuraa mua. Mennään. Se on täällä päin. Jes, täällä. Joo, mä näen. Täällä Miksi tässä on kamaa? Miksi tässä on kamaa? Mä en tiedä, mutta hei, otapa tuolta chestplate.
chesti. Tää vissiin kuoli joku. Joo, mutta täällä on potion refilli, jos Miksi täällä on vaan 3 minuutin? mä en tiedä. Täällä pitäis olla kyllä niitä hyviä. Onks kellään tietoa, onks täällä parempi ihmisen? Mikä tää on? Täällä on not chaplay, mitä? Mitä? Tuolla on 300, ei oteta noita enää. Ai ja se laittoi chatti, että ette ei koskaan saa mua tapettua. Teidän kaikki liikkeet ja kodit. Jos se on tuhoamassa meidän baseen. Ei se tänne oo kerennyt. Oot sä vaan... Ois lentänyt meidän yli. Mennä ihan alas. Me ollaan nyt kaikki täällä. Tää oli trappi! Takas! Mä sanoin! Se oli trappi! Se leftas servut, se logas servut. Kaikki meidän kamat! Se oli trappi! Kaikki laittaa noin chestplatet jonnekin. Noin chestplatet on tärkeä asia, mitä meillä on ikinä ollut. Mä droppaan täältä nää kypärät ja pistän chestplateja. Onks kellään sulkkereita antaa? Meno. On mulla, mut nää pitää tyhjentää. No tyhjennä nyt, kun meillä on ilmeisesti tärkeä asia täällä SMT:llä on noin. Me ollaan kerätty noita niin kauan. Mulla on yksi tyhjä sulkkeri. Missä on niitä chestplateja? Tossa vaan, noi housut ei oo niin tärkeitä. Kaikki chestplatet on. Ai jaa, mulla on sulkkereita täynnä kaikkia, mutta nää chestplatet on pakko. Mä droppaan tästä vähän tavaraa tähän maahan tästä sulkkarista. No, me otetaan nää itselle. Otetaan nää itselle. Joo, älkää kysykö, miksi mulla on näin paljon endkrystalleja. En kysykään. Ei jumala, tää oli trappi. Miten se oli? Ei jumala. Meillä on yksi vaihtoehto, polttaa loput. Mä sain näitä housuja. No muuta ei oo tärkeää, mutta nether on. Netherite on. Ei mun elyttä. Okei, mä sain ainakin noita... Meillä on vielä yksi paikka. Meillä on vielä yksi paikka, missä meillä on kamaa vai mitä tätä? On. Tai on meidän ainoa. Kun me tiedetään, että tää reidataan joskus. Me tehtiin sellainen varahomma. Mä nyt tarviin tonne sulkkeriin vielä ihan varisesti. Täällä on yksi chestplate. No laita se tonne. Nopee. Teekö sä nether-portaalin? Joo, varulta. Hän on aivan vedi. Mä katson spavuni. Mennään netherin kautta. Miten? Ei ehkä meidän kannat. Viltsukka meni netheriin. Ei meidän kannata mennä netherin kautta. Joo, ei mennä. Onks teillä noit hemmetin? Mä sain yhden sulkkerillisen melkein chestplateen. Katsokaa mitä mä sain housuja. Hyvä, onko kellään kovvevia heittää sitä kirkkoa? Tuolla oli. Se ei ehtinyt purna. Okei, meidän ainut ongelma on tällä hetkellä jo se, että missä mun shieldi. Okei, meillä on vielä basen lisää. Okei, lähetään nyt. Joo. Mennään sinne meidän baselle. No ehkä se on reidannut senkin. No ei se ehkä voi, kun me 3 ollaan vaan servu. Lepenä. Alright, tulkaa, mennään sinne stashille.
Tai jos tätä Joo. vois täysiksi sanoa. Tulkaa. Mennään täältä. Joo. Täällä on meidän pieni stässi. Kattokaa sinne ylöspäin chestiin. Siellä on armoria. Oho, mullahan ei chestissä vähän kamaa. Niin kattokaa nopeet on, niin kattokaa noin ylächestit. Ja täällä on meidän shieldit. Te nyt saitte jo. Vai saitteko? Joo. Nää heittää Sterina 2. Ovi sulkeutuu. Mulla on tää blokki jo kädessä. Joo, mä tuun. Mennään. Pitää kattoo tänne. Oliks tuolla niitä Venä. winchargeja sisällä? Mulla on nimittäin 0 winchargeja. Mulla on ainakin 24 sulle, No, voitko tuolla? jos sä vaan haluat. No, Tulko joo, tänne, bro? Mä en tiedä, siis wincharge. Voiko sä hakkaa tän blogin, kun mulla ei pikatse? Joo, mä voin. Hei, mulla on nyt niitä toteameja. Tulkaa. Mistä sä sait? Tosta ota kaikki vaikka. Oh my Lepe otti kaikki. En ottanut kuin 3. Mä tarviin tuolta. Älä hakkaa sitä. Helvetti, mä otan noit winchargeja ja sit mä tarviin. Ovi sulkeutuu. Venonys. Onko niin mennään ylös. Tuu. No, hei, Sipuli. Käykö sulla, että mulla on tämmönen kypärä? Oota. Tuu ylös eka. Mä en mielelläni haluis, että sulla on mitään trimmejä kypärässä. Eikö siis käykö se, että mulla on tämmönen kypärä, jos mulla menee rikki? Joo, jos sulla menee rikki, niin sitten. Kyllä se käy sitten. Joo, ei, jos ei Joo. mene rikki. Käytä mieluummin tota. No niin saaks mä nyt backsteppas? Joo, backsteppaa vaan. Hold the shieldi. Eikö oot väärässä lotis? Noniin. Joo, Käytä mä siinä missään. aksea silti. Noniin, venä mä hiilaan. Ai näin vai? Silleen, älä vielä maseta. Joo. Eli sä En mä Eli sä akses vappaat siitä, koska se näyttää siltä, että se tunnislämään. Niin, että mä siis tunnus. Oota. Apua. Tolle. Mut backsteppäin ne on tehty tätä varten. Viltsuka holda shieldi. Ja tuu tähän holda shieldi. Mä en siis maseta. Vaan se on tehty alunperin niinku... Ootana. Ku aksekitis. Ootana. Aksekitis ollaan silleen tälleen. Juoksee tossa läpi. Ja kato silleen. Boom. Kato, niin, mä osaan. Näin. Niin, tolleen kattoo boom. Ja tolleen saa free hittejä. Niin tota varten se on alunperin tehty. Mun pitää lopettaa kohta. Ok. Joo, niin mä menen jotain muuta servu. Älä. Mä pelastan sut. Tältä ilkeältä zombilta. No, tuu. Mennään. Mitä me nyt tehdään? Harjoitellaan lisää PvP:tä. Mitä? Miksi on spawnista TNT? Mistä on spawnista TNT?